No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa Koronavlog. Olisiko jo 21? Et, joo, mä en muista milloin mä olen tehnyt, kun mä en ikinä tee tätä aktiivisesti, vaikka pitäis tehdä aktiivisesti. Et joo. Joo, 21 on menossa. 5 päivää viimeksi mä olen tehnyt tänne sen koronavlog. Joo. Tänään alkoi tosiaan koronaviikko tällä kanavalla. Tehän koronasta videoita ja muutenkin vähän blogaillaan. Mä teen myös näillä muillakin videoita tässä samalla. Sitten ei tuja verta korona-aiheisiin videoissa. Kyllä. Nyt on taas maanantai, tänä pitäisi käydä kaupassa tai jotain tollaista ja niin poispäin. Ja joo, mä olen nyt tehnyt kauppalista jo viime viikolla. Ja joo. Kyllä. Voisi tehdä näitä kesän loppuun mennessä. Eli niin, tämäkin viisi loppuu elokuussa tämä koronavlog-juttu. Vaikka mä en oo tehnyt näitä hirveesti aktiivisesti, mut silti. Kyllä, mä rupen tekemään oikeesti näitä aktiivisesti, että saada joku 40 jakso putkeen tehty. Tavoite on 40 jaksoa. Kyllä. Joo. Pelikanavallekin pitäisi tehdä muutama videot tänään ja tässä jossain vaiheessa meinasin tehdä tässä aamupäivällä. Olisiko kello 12 tai sitten 11, en tiedä, mutta joo. Mut joo, nää video taitaa olla nyt varmaankin tässä. Ja joo.
kyllä, se on sitten moro.